yllättävintä ehkä täällä on se ollut kuitenkin se, että täällä on tosi paljon niinku poliiseja menee ympäriinsä ja jokaisessa kaupassa melkein on niinku joku oma vartija. Ja sitten niinku, tuo kodittomuus tulee niin esiin, siellä on niin paljon telttoja ja kaikkea. Mä en tiedä johtuuko se niinku tästä alueesta. Mä kävin aika monella muullakin alueella. Joissa alueissa niinku niitä kodittomia ei oikeastaan näkynyt melkein ollenkaan. Esimerkiksi toi Santa Monica alue, niin se oli niinku selkeästi niinku ehkä rikkaampia ihmisten alue, jossa niinku sitten, ja samoin Beverly Hillsissä ei näkynyt niitä kodittomia samalla tavalla. Mut sitten täällä Hollywoodissa niin jengi on ihan vitu sekasi. Siis ne tuolle höpöttelee siellä kadulla niinku itsekseen ja vetää sätkää ihan selkeästi. Ja sitten telttoja löytyy, kun menee vähän tonne pidemmälle Hollywood Boulevardiin, niin siellä länsipuolella, niin siellä niitä telttoja on ihan simmono. Ja jengi kulkee patjojen kanssa tuolla ja nukkuu metroasemilla ja metrossa tosi paljon. Ymmärrän, että siellä on lämmintä, niin sen takia siellä varmaan nukutaakin. Ja sitten niin kuin joka puolelta metroskin toitotetaan sitä, että halutaan, että on turvallista, että jos näet jotain epäkohtia, niin sano siitä, ja siellä käy koko ajan semmoisia influenssereja ja jotain tommosia, ja sitten koko ajan kuulutetaan siitä turvallisuusohjeista ja muista. Ja mä sanoisin, että ehkä tää Hollywood-alue ei oo kyllä semmonen, mihin lapsiperheen kanssa tulisin. Tossa oli toi Amerikan presidentin vapaapäivä. Silloin täällä oli tosi paljon niin kuin mun mielestä myös amerikkalaisia täällä kadulla kävelemässä perheiden kanssa. Ja okei, voi päiväsaikaa ehkä käydä katsomassa vähän noita Hall of Fame, noita tähtiä ja muuta semmoista ja vähän TCL:n Chinese-teatteria ja muuta, mutta sitten ilta-aikaa niin en mä kyllä jotenkin näkisi, että tää alue ainakaan olisi niin kuin lapsiperheille mitenkään fiksu.